Ihan tosiaan ensimmäiseksi haluaisin sanoa muutaman sanan itsestäni kommentoijana tässä, eli en ole kommentoimassa ihan tukkasilmillä niin sanotusti, vaan katson tätä ehkä aika monenlaista rooleista, tätä linjausta. Ja näiden roolien kautta tahdon nostaa muutamia keskeisiä ajatelmiani ja havaintojani tähän linjaukseen liittyen. Eli tavallaan näkökulmaa tulee sieltä ruohonjuuritasolta, niistä, joita tämä sitten tulee käytännössä koskemaan eniten, mutta myös sitten olen toiminut tuolla avoimen tieteen työryhmien jäsenenä ja ollut mukana siinä työssä. No, tämä tutkimusdatan avoimen saatavuuden osalinjaushan on käynyt läpi useita kommentointikierroksia, kuten tässä tulikin aiemmissa esityksissä esille. Ja niissä on pyritty saamaan myös tutkijoiden ja tieteellisten kirjastojenkin ääntä kuuluviin. Ja ihan ensimmäisenä esitän toiveen siitä, että tämä jatkuisi myös jatkossa. Eli kun linjauksen tavoitteet muuttuvat toimiksi, niin siellä otettaisiin sitten nämä ryhmät kuuluviin ja heidän asiantuntemuksensa tähän asiaan liittyen. Ja tutkijana, kun lähestyin ja aloin miettimään tätä linjauksen aihetta, niin en voinut olla ajattelematta vielä tätä tutkimusaineistoa ja sitä tutkijan työtä siihen liittyen, ja lähtin siitä tätä näkökulmaa pohtimaan. Eli tutkijan arkihan on hyvin kiireistä, aikataulut ovat monesti hyvin tiukkoja, ja projektit voivat vaihdella tiuhaan tahtiinkin, tai niitä voi olla useita käynnissä päällekkäin. Monesti käy myös niin, että esimerkiksi hankerahoitus saattaa loppua jo ennen kuin kunnolla päästään aineistoja analysoimaan, ja siellä sitten seuraava projekti jo pukkaa päälle, ja siellä tulee uudet aineiston keruutkin. Ja rahoitustakin voi tulla vähän sieltä ja täältä, ja olla ehkä jatkossa sitten vielä enemmän erityyppisiäkin vaatimuksia. Toki toivon, että ne myös näiden linjaustenkin myötä tasaantuvat ja ovat samankaltaisia kaikilla. Mutta on myös sitten tosiaan näitä erilaisia tapoja toimia, ja nehän liittyy hyvin moniin asioihin tutkimustyössä. Ja ihan käytännön pieninäkin asioina tuli mieleen tähän avoimuuteen liittyen tämmöiset tutkimuslupien tekstien muotoilut, miten asioita esitetään. Ja toki sitten liittyy monia ajattelutapoja esimerkiksi aineiston säilytykseen ja siihen, että mitä sille aineistolle tehdään, kun se projekti loppuu tai kun ne omat analyysit ovat valmiit. Eli tutkijana joutuu miettimään sitten tätä asiaa monista näkökulmista ja törmää seuraaviin kysymyksiin, kuten miksi, miten, milloin. Ja ne asiat näihin tähän avaamiseen liittyen voivat valitettavasti tuntua vähän semmoisilta ekstrahommilta, joihin ei erityisesti projektien loputtua ja rahoitusten loputtua ja sen omien tutkimusten julkaisun jälkeen enää oikein riittäisi aikaa kenelläkään. Ja vaikka siihen olisi projektin alussa hyvinkin vankasti pyritty sitoutumaan. Ja silloin sitten nousee myös kysymys siitä, että apua, kuka auttaa, mistä löydän tietoa tähän aiheeseen liittyen. Ja siksi tämä linjauskin liittyy hyvin vahvasti siihen tietouden ja motivaation lisäämiseen mielestäni. Eli miksi on tärkeää yleensäkin miettiä tätä aihetta ja miksi tämä linjauskin tuntuu niin kokonaisvaltaiselta ja isolta, niin sehän liittyy juuri siihen, että tämä avaaminen ei ole vain joku loppuhetken asia siinä tutkimuksen tekemisessä, vaan se vaatii vahvaa suunnitelmallisuutta ja pitkäkantoisuutta, pitkäjänteisyyttä. Se pitää ottaa huomioon jo tutkimusta suunniteltaessa, ja sehän tarkoittaa toki sitten jo rahoitusta haettaessa, joka voi olla vuosia ennen kuin sitä aineistoa varsinaisesti lähdettäisiin edes keräämään. Ja täällä korostuu nimenomaan tutkijan näkökulmasta tiedon löydettävyyden helppous, tiedon esittämisen selkeys, jotta se on ymmärrettävässä muodossa, ja sitten toki tukipalveluiden roolin tärkeys, ja täällä korostan jälleen tieteellisten kirjastojen asiantuntijoiden osaamista tämän aiheen ympärillä. Ja
monesti nostetaan esille koulutus, ja Tomikin tuossa koulutuksesta puhui, mutta sitten tavallaan koulutusta pitää tarjota, ja tähän tulee liittymään paljon koulutuksen järjestämistä linjauksen toteuttamiseen, mutta kun mietitään tutkijaa tai opettajaa, henkilökuntaa yleensäkin, niin koulutuksiahan on tarjolla todella paljon, ja niihin osallistuminen, siihen on harvoin aikaa, ja sieltä oikeasti joutuu valitsemaan ne, jotka ovat itselle relevanteimmat ja hyödyllisimmät, jopa ne, joihin on pakko, ja että löytyy sitä aikaa, että jaksaa ja ehtii kaiken muun työn ohella. Ja aina sekä ei helpota, että se tallenne on saatavilla jälkikäteen, koska senkin katsomiseen vaatii sitten olla aikaa ja motivaatiota. Mutta mennään vielä tuon linjauksen teemoihin ja haluan nostaa niistä muutamia vielä esille. Eli kuten Tomi Rosti kertoi, niin näitä tavoitteita linjauksessa on hyvin monipuolisesti. Ja, mutta siellä minusta tuotiin hyvin vahvasti esiin tämä tasavertaisuuden ajatus, ja se on todella tärkeä ja sitä arvostan suuresti. Ja jo tuolla kommentointikierroksella nousi huoli siitä, että toteutuuko tämä linjauksen tavoite tästä, että tutkimusyhteisön tulee taata tutkimusaineistojen ja menetelmien avaamiselle osaaminen, kannustimet, resurssit ja rakenteet tavalla, joka tukee ja kunnioittaa tutkijoiden työtä ja tasavertaisuutta. Ja tämä tietenkin, tätä voidaan miettiä siltä kannalta, että onko tutkimusorganisaatioilla yhteneväiset resurssit toteuttaa, ovatko ne tasavertaisessa asemassa tätä takaamassa. Mutta toisaalta sitten yksi tärkeä näkökulma, joka monesti muutenkin nousee toki esille, on tutkimuksen luonne ja tieteen näkökulma. Eli pitää varmistaa, että ei aseteta tutkijoita ja tutkimusta eriarvoiseen asemaan sen mukaan, että onko kerättävää aineistoa mahdollista avata yleensäkään, tai kuinka helposti se olisi mahdollista. Ja monesti korostetaan sensitiivisen aineiston erityisasemaa tässä kuviossa, ja aina pitäisi kuitenkin säilyttää mahdollisuus myös perustella, miksi ei ole mahdollista tai järkevää avata varsinkaan ihan kokonaisen tai osia siitä aineistosta. Eli korostaisin sitä, että ei kannustamista avaamiseen vain avoimuuden itsensä vuoksi, vaan pitää oikeasti olla hyvä syy myös sille avaamiselle, vaikka se kannustaminen toki siinä tapauksessa ja se motivointi on ehdottoman tärkeää. No, toinen asia, joka siellä linjauksessa, osalinjauksessa nousee vahvasti esille, on meritoituminen. Ja meritoituminenhan on porkkana ja kannustin, ja se koskee niin yksittäisiä tutkijoita, mutta myös sitten tutkimusryhmiä, tutkimusaloja jopa, tai tutkimusorganisaatioitakin, koska niitäkin todennäköisesti tullaan vertailemaan yhä enemmän tälläkin saralla keskenään. Mutta jälleen ei saisi asettaa eriarvoiseen asemaan erilaisten tutkimusaiheiden ja tutkimusresurssien tai jopa niiden tukiresurssien takia eri organisaatioita tai toimijoita. Pitäisi yrittää ottaa tässäkin asiassa se huomioon. Ja tässä osalinjauksessahan tämä meritoituminen jää hyvin avoimeksi, mutta onneksi tätä varten meillä on avoimen tieteen työryhmä, asiantuntijaryhmä tätä myös pohtineut ja pohtii edelleenkin varmasti. Tätä työtä jatketaan myös. No, hyöty nousee teemana toki sitten varsinkin, kun mietitään tutkijoidenkin motivoimista tähän tai organisaatioiden motivoimista, niin näissä teksteissä osalinjauksessakin puhuttiin mahdollisimman vapaasta jatkokäytöstä. Mutta sitten voi miettiä sitä, että vaatiiko tämäkin toimintakulttuurin muutosta, eli tulisiko kannustaa yhä enemmän siihen jatkokäyttöön? Kannustetaanko siihen jo riittävästi? Onko se tarpeeksi näkyvä vaihtoehto edes tutkijalle? Ja tässäkin näkisin, että eri alojen välillä on suuria eroja, jotka on muistettava.
Ja se koskee toki myös sitä avaamisen helppoutta, mutta myös esimerkiksi ihan saatavilla olevia repostioita tai sitä, että millainen toiminta, kulttuuri tai suhtautuminen kullakin alalla on siihen ensinnäkin, että käytetäänkö sekundääristä tutkimusaineistoa tai onko siihen, kannustetaanko siihen. Kaikkialla ei välttämättä toimita näin. Ei nähdä sitä samalla tapaa, mitä hyötyjä siitä. No, sana, joka nousee hyvin vahvasti myös mieleen, kun tätä osalinjausta lukee, on vastuu. Ja nämä kommentointikierroksillakin pääasialliset huolenaiheet tuntuivat liittyvän aikatauluun ja resursseihin, ja niihinhän kytkeytyy molempiin myös vastuita. Ja nuo huolet ovat hyvin ymmärrettäviä ja aiheellisia mielestäni. Ja osalinjauksen asettama aikataulu on monen mielestä takuulla yhä varsin tiukka. Ja osalinjaus jättääkin paljon vastuuta eri organisaatioille. Mutta ottaisin tässäkin sitten myös tutkijan näkökulmaa. Eli tavallaan tutkijallekin tulee tämän myötä sitten erinäisiä vastuita. Ne vastuut lisääntyvät myös hänen päässään. Eli ei saa jäädä esimerkiksi tutkijan omalle vastuulle selvittää ja ymmärtää, että mitä tarkoittaa, kun sanotaan, että tutkimusaineistot ja menetelmät ovat niin avoimia kuin mahdollista ja niin suljettuja kuin välttämätöntä. Tämä ei välttämättä ihan avaudu tällä tavalla avaten. Kannatettava ajatus, mutta ei välttämättä ihan riitä. Eli pitää, jollakin on vastuu siitä, että tutkija ymmärtää, että mitä tämä tarkoittaa, miten tämä minun aineistooni tai tutkimukseeni edes liittyy. No, yksi näkökulma, jota ei ehkä ole vielä noussut esille tai itselläni meni ohi tämän päivän esityksistä, jos on noussut esille, mutta myös tämä, että kun kannustetaan avoimuuteen, niin voiko sillä olla vaikutusta ihan tutkimuksen tekemiseen, tutkimukseen, ja tässä nousi esille mielestäni tämä esimerkiksi osallistujien rekrytointi tutkimukseen. Jos he eivät ymmärrä, että mitä se tarkoittaa, kun siellä puhutaan avaamisesta, avoimuudesta, jos se kuulostaa pelottavalta, niin voiko se vaikuttaa osallistumishalukkuuteen? Ja vaikka siellä vakuuteltaisiin kuinka anonymisoinnista, niin voiko se kuitenkin olla liikaa, jos siellä sanotaan, että tämä tulee sitten avoimesti nämä sinun kommenttisi kuitenkin lopulta jossain muodossa jonnekin niin, että niitä pystyy tarkastelemaan laajemmin. Eiväthän he välttämättä ymmärrä niistä oikeuksista, että millä tavalla niitä pystyy myös rajoittamaankin sitten sitä avoimuutta. Avoimuus ei aina tarkoita sitä, että kaikki on siellä kaikkien saatavilla. Mutta vaatii joka tapauksessa paljon luottamusta tutkimuksen tekoa ja tutkijoita kohtaan. No, sitten ottaisin vielä opettajan hatun päähän ja muutaman sanan sanoisin näistä opinnäytetöitä koskevista kohdista. Eli tämähän on erittäin hyvä asia, että tämä on nostettu esille, koska tällä hetkellä näen, että opiskelijoilla on paljon vastuuta itsellään siitä, että miten he aineistoon keräävät ja miten he sitä vaikka säilyttävät. Tietenkin uskon, että kaikilla tahoilla korostetaan vaikka sitä turvallista ja oikeaoppista toimintaa näissä asioissa, ja siihen pyritään opettamaan, mutta että tätä asiaa korostetaan, niin se korostuu nyt tämän aineistonhallinnan suunnitelmallisuudessa. Mutta tietenkin tässä herää kysymyksiä, että tuleeko tähän tosiaan joku kansallinen linjaus, miten tätä toimintaa tullaan tekemään, vai tuleeko tämä sitten lopulta kuitenkin vaihtelemaan organisaatioittain tai jopa oppiaineittain, että miten tämä asia otetaan haltuun, miten tämä toteutetaan. Ja kun mietitään aineistonhallintasuunnitelmaa, niin se voi jo tuonne rivitutkijallekin näyttäytyä vähän haastavana ja vaikeasti hahmotettavana asiana, ja sitä se takuulla voi olla myös opiskelijalle, vaikka heillä monesti se aineisto ehkä onkin toki pienempää ja paremmin hallittavissa olevaa kuin suurissa tutkimushankkeissa. Mutta mielekkyys kannattaisi muistaa tässäkin aiheessa, ja sitten toki myös opetushenkilökunnan resursseista huolehtiminen, ettei vain anneta jälleen yhtä tehtävää, joka pitää hoitaa kaiken muun ohessa.
Eli korostaisin sitä, että tehdään asiat tässäkin suhteessa yksinkertaisiksi niin opiskelijalle kuin opettajallekin. Yleisesti mieleen tulleita aiheita teemaan liittyen on se, jota paljon puhututtaakin, että onko kaikkea järkeä avata, riittäisikö suurimmassa osassa metadatan avaaminen. Ja myös se, että kuinka hyvin nykyiset avatut aineistot ovat tavoittaneet jatkotutkimusta tai kuinka paljon niitä on käytetty opetuskäytössä. Tuosta en itse ainakaan ole juuri kuullut, enkä sen myötä sitten osaa tässä vastata näihin kysymyksiinkään, mutta tällaiset onnistumistarinat voisivat motivoida tämmöinen tarinallisuus tässä yhteydessä. Tutkijoita ja toki myös opetushenkilökuntaakin vaikka tai opiskelijoita. Mitä hyötyä on? Linjauksesta vielä loppusanoja. Osalinjaushan linjaa. Osalinjaus ohjeistaa, mutta myös sitten velvoittaa, ja varsinkin jos tässä näitä lakimuutoksiakin on tulossa, niin tähän kytkeytyy hyvin vahvasti myös siihen velvoittamiseen. Linjaus on ehdottomasti tarpeellinen, ja se antaa selvästi vahvaa boostia tälle koko ilmiölle. Mutta se on tosiaan vasta alku. Ja seuraavana tutkimusorganisaatioilla on paljon mietittävää ja päätettävää, miksi, miten, milloin. Ja tässä vaaditaan myös vahvaa tietojohtamista ja johdettavien kuulemista ja ymmärtämistä sekä pitkäjänteisyyttä. Ettei päädytä sinne aika Hienolankin esittämään vihreää autoa muistuttavan lopputuleman pariin. Ja ruohonjuuritasolla moni asia näyttäytyy vähän eri tavalla. Ei tehdä asioita turhaan monimutkaisiksi. Avoimuudella on hinta, mutta se kannattaa maksaa, kunhan harkitsee miten ja miksi. Kiitos.